Tervetuloa seuraamaan mun päivää kipeänä. Nyt tässä ensimmäisenä aamupala. Kellokin on jo vähän yli 1 päivänä. Oli vähän nukkumisen kanssa ongelmia tonne. Vittu vihdoin pääsi ylös. 1 minute later. No niin, eli tässä on mun aamupalan tänään messu. Laitetaan siihen nyt vielä vähän lisää kaurahiutaleita. Sitten joo. Sitten vähän vettä. Ja mikro päällä. Ja sitten proteiinijauhetta. Nyt on tämmönen joku paskamitta tässä. Ei tullut tää proteiinijauhepussin mukaan, jos tilasin proteiinijauhetta. Ja sitten oli heittänyt roskiin edellisen skuupin, niin se taas liian kivasti tähän proteiinijauhetta. Sitten otetaan vähän maapähkinävoita. Tästä on ihan kiva määrä tuohon. Muikeesti. Ja ihan sopivasti mustikoita. Muikeesti. Otetaan vähän lisää. Ja sitten yksi kipale banaani. Tällä on tänne. Siinäpä se olisi valmis aamupuuro. Tällä varmasti jaksaa pitkälle asti. Vääntää kohti. Sitten ottaa myös vitamiinit. Ja sitten kone päälle. Ja ääntä kohti. Vähän aikaa chillailua tänne näin aamuun. On hyvä. Tässä samalla kun syön aamupallaa, niin mä vaan, että taas mun ensimmäinen YouTube-video, että tän oon mä joskus kuvannutkin jo jotakin, mutta en oo koskaan julkaissut mitään. Tänään olisi tarkoitus vähän muuttaa kämpän järjestystä eri lailla. Kun mulla on tällä hetkellä tää mun kämpän järjestys sillä aika sikisoki. Ja sitten mulle tulee parit ledinauhat tänään ja semmoista. Sitten vois varmaan käydä vielä kaupassa tänään ja semmoista. Sitten 1 kappale Lando Norris Monsuuni, että jaksaa ja herää tähän päivään. Toimittaa. Ja sitten haluaisin mainostaa vielä näitä. MTM. Lisää ravinnepusseja. Nää ei sisällä nikotiinia eikä mitään.
Näitä on niinku kofeiiniversioita ja sitten vaan ihan tämmösiä pelkkiä makupussuroita. No siis todella hyviä. Itelle kun on lopettanut ton nikotiini silloin joku yli vuosi sitten, niin nää on kyllä hyviä. Suosittelen tilaamaan Miikat Hämässinä mtmshop.fi. Oliko se? Joo, varmaan. Voin laittaa vielä sen tähän videoon johonkin lukemaan. Tässä vaiheessa voisit heittää videolle tykkäyksen ja kanavan tilauksen, jos sisältö kiinnostaa. Mulla on pari videoideaa, mitä mä haluaisin toteuttaa tässä näin. Että voitte myös heittää kommentteihin videoideoita. Vähän meinaa väsymyspainaa, kun 5,5 tuntia nukkuin nyt yöllä, kun tää flunssa painaa päälle ja sitten unettomuus samaan aikaan, niin ei oo hyvä kombo. Kun oli ihan tukkonen olo. Että joo. Tänään pitäis vielä jaksaa vähän muuttaa järjestystä täällä kämpillä. En tainnut vielä kertoa, että mä oon tämmönen 22-vuotias työtön tällä hetkellä. Valmistuin koulusta pari kuukautta sitten. Niin ajattelin, että rupean tekemään tän tylsyyden. Joo, hyvä huomata, ajatus ei toimikaan vähän kipiä. Kun on tylsää, niin rupean tekemään tätä semmosena harrastuksena tässä näin, että joo. On mulla parit videoideat, mitä mä ajattelin tässä duunata teille, että jos kiinnostaa, niin heitä kanava tilaukseen ja tykkäis videolle, niin toteutetaan. Ja voitte heittää myös videoideoita. Voin toteuttaa kyllä laidasta laitaan. Seuraavaksi unboxataan Valostore-paketti. Näette seuraavaksi, mitä paketti sisältää. Se on hyvin se kamera. Kyllä on parit LED-nauhavalot oli niin hyvällä alennuksessa. Kaksi kappaletta. Siis tämmösiä. Peilit, joo. Siis nää oli vaan 8 €. Tämmönen paketti, jos on 5 metriä yhdessä. Eli 10 metriä yhteensä. Ja ajattelin laittaa ainakin tän mun kämpille. 1 hour later. No niin, elikkäs. Tässä on mun järjestys tällä hetkellä. Näyttää todella ahtaalta. Eikä mahdu oikein. Sori, täällä näyttää vähän sotkuselta. Ja vaatteita on tossa, koska olen ollut kipienä enkä ole jaksanut oikein tehdä mitään, mutta nyt olisi tarkoitus siirtää vähän, tai muuttaa järjestystä tällä kämpillä. Nähdään sitten, minkälaiseen lopputulokseen päädyttiin.
Tästähän tuli oikeesti aika hyvä. Enemmän tilaa tässä nyt. Nyt ruokatauko. Vähän lasagnettää ja raajuustoa. Napsuu. Siis täällä sattaa aivan saakelisti lunta. Täällä on kunnon myräkkä. Kattokaa. Kunnon myrsky. Pitää vielä lähteä hakkeen Bildemasta teippiä ja sitten pitää käydä Lidlissä vielä hakemassa vähän jotain juotavaa ja semmoista. Joo, hirveä myrsky. En päivitä vielä mitään tänne. Niin, terve taas. Tässä on vierähtänyt pari päivää. En jaksanut päivitellä ollenkaan, kun oli niin kipeä olo. Sen jälkeen kun olin kuvannut ne videoklipit, että nyt on jo parantunut siitä tauista. Ja nyt lähdin viikon tauon jälkeen niin vähän kävelylenkille, koska en ole liikkunut yhtään enkä tehnyt mitään treeniä, niin mutta jos ei tässä nyt muuta tuu enää, kellokin on tällä hetkellä joku 10 illalla, niin sitten käydään läpi uudessa videossa. Mä teen erillisen videon siitä mun kämpän sisustuksesta, miten mä siellä muutin asioita ja järjestelin. Ja siitä on tulossa erillinen video sitten. Ja kiitos kun katsoit tämän videon. Heitä tykkäys ja heitä kanavatilaukseen, jos sisältö kiinnostaa. Mutta joo, se on sitten moro.